Olko kylmä jo? On. Minä aina haluaisin tulla syttyyn heti. Nappi käveles vähän sen jo. Vai haluatko nyt just siinä niitä tissittää? Kävellään vähän nappi tänne. Petu! Kyllähän ainakin kohtuun näillä on enää yhtään ulkona. Lempi! Onko kylmä? Onko pikkusena kylmä? On, et kyllä ees kävi. No ei, hyvä. Kävetään päästä. Täällä Lempi päätti päästä kotiin. Tänne kylmälle rappuselle sitten tulet höppänä. Tänne kylmälle rappuselle Lempi höppänä tulee sitten. Niin. Vähän kävelemään niin. Pakkanut joku tänne. Kuka on niin hienon tempun tehnyt? Kato. Joo, nyt alkaa olla kylmä. Nyt alkaa olla kylmä. Mamma.